Laite taas vähän feikkiä lyö matkaan kaksoisviste.d. Tämä on Tulen arkaa tietoa terveisin myyrät. Juuri saamamme tiedon mukaan OD on pudottamassa tuomarin ihmettä. Nyt vain odotellaan meidän hetkeämme iskeä terveisin ST-johto. Meidän hetkemme koittaa pian. Ollaan kuin bretot tullaan buskista ja viedään serverin voitto terveisin Diesel Amortico ja ST. Meillä ei enää laanoja ole tärkeän tiedon mukaan ST on pudottamassa tuomaria. Ja putoaa meidän taakse meillä on vielä saumat voittoon terveisin OD-johto. Näyttää siltä että vihollinen on napannut syötin ja tie kohti voittoa on varmistumassa. Kaksoisviste.d. Pojat. Meitä on huijattu missä on ST-lanat miksi tuomari on vieläkin pystyssä. Entä meidän voitto nyt terveisin OD-johto. OD teki sen taas tunaroi kaiken olisi pitänyt arvata ettei niillä ole enää mitään nyt. Terveisin ST-johto. Entä meidän voitto nyt terveisin OD. Nyt meni kyllä pahasti mönkään suunnitelmat. Kaksoisviste S terveisin ST. Kyllä voittajan on helppo hymyillä terveisin 420 ja TM. Mutta entä meidän voitto nyt terveisin OD. Breto vain nauroi.